Meillä puhuu. Jani Salmi, edellä veivaajalle, kanteleilla. Ulkoillessani kuule minua, vanhuuskauden Jumala, joka minua lohtulta tahtitsuksessani. Ole minulle annollinen, ja kuule kokoukseni. Te ujaat mielen, kuinka kauan pitää minun kunniani pilkattavan, miksi te rakastatte turhuutta ja kysytte valhetta. Selä, niin tuntekaat, että Herra vie pyhänsä ihmeellisesti. Herra kuulee, kuin minä häntä kokoilen. Jos te vihastutte, niin älkää syntiä tehkö. Puhukaa sydämissänne, teidän vuoteissanne, ja odottakaa. Selä, uhratkaa vanhuuskauden uhria, ja toivokaa Herran päälle. Moni sanoo, kuka osoittaisi meille hyvää, mutta nosta sinä Herra meidän päällemme sinun kasvoittaisi. Sinä ilahutat minun sydämeni, ehkä monilla on jyviä ja viinaa kyllä. Minä makaan ja levään juuri rauhassa, sillä sinä Herra yksinä soltat minua tuvassa asumaan.